Tenk om alt var like enkelt som å vippse. Som for eksempel å lære seg finsk. Okay, so basically what you do is that you say yksi, kaksi, kolme, and so on, and you just keep on speaking. Yes. Okay, let's go. Yksi, kaksi, kolme. Me puhun jo sujasti suomen. Aivan oskamatonta. Teemmehän on tosi helppoa. Luulusi, että olen puhunut suomea pienestä pitte. Eikä sinun pitäisi muuttaa Helsinkiin ja rakentaa itsellesi oma sauna. Kyllä. Ja tästä päivästä lähten saunon joka ikinen ilta. So, that's how you learn to speak Finnish. Yes. Very easy. Very easy. Vips. Veldig, veldig enkelt.